Okei, nyt mulla on Windows XP. Wallahtaan oikein. Nyt mä voin näyttää. Niin, wallahtaan Windows XP. Okei, nyt mä haluan olla. Windows, tää on Windows XP, wallah. Punainen kortti. What your? Miten tuli sai kortti? Ne halutaan wallah Windows XP. Taikuri oikeesti. Toi on aina... Ei! Mitäs teet? Se on paitsi. Oh, copyright. Okei, nyt tulee se ääni. Jaskataan sullekin myös. Mitä kassu? Mä unohdin vaihtaa ton. Käsi. Veins. That's the real Windows 95 XP siis. Tiedän, että veins on. Nyt mä vaihan sen nimen. Niin se jyräsky. No miksi mulla ei toimi tää mission? I want mission. Tim Howard on hiljaa, se on legenda. Ai vitsi, tää on piikki. Ei vitsi. Mitä vitsiä tuonne? Windows Messenger. Ja Ja tää on vielä poistettu kät. 2015. Äiti, mitä kello? Onko se 7? Onko tää oikea kello? Oota, mä katson.